Kameravierailu autojoukkojen Turun killan ja sen osastojen sääntömääräisissä kevätkokouksissa maaliskuussa 2016. Porin osaston kokous pidettiin 7. päivä maaliskuuta Koulutintin tiloissa Punkalaitumella. Museo on sinänsä nähtävyys. Se tuo mieleen vanhan ajan koulutoimintaa. Koulu on saneerattu ja tarjoaa majoitus-, kokous- ja juhlatiloja. Kokouksen alussa Sakari Pärssinen esitteli museokoulun toimintaa. Kansakouluhan oli semmoinen vähän niin kuin joka alalle kouluttava. Ei se ollut mikään ammattikoulu, mutta kumminkin sillä jo maailmaa aika moni pystyi taas laamaan. Käsitöitä tehtiin tämän huoneen alakerrassa, siellä oli meillä silloin käsityöluokka. Ja se käsityöluokka silloin semmoinen vähän huonokin historiikkia. Ennen kokousta nautittiin iltapala. Porin alueen kiltalaisten lisäksi oli paikalle tullut Turusta killan puheenjohtaja ja killan toimihenkilöitä. Kokouksen avasi osaston puheenjohtaja Pekka Aakula toivottaa jäsenet tervetulleiksi. Kokouksen järjestäytymisen ja henkilövalintojen jälkeen käsiteltiin vuoden 2015 toimintakertomus ja Porin osaston 50-vuotisjuhlassa historiikin julkaiseminen. Porin osaston 50-vuotisjuhla 2017, järjestelyt, historiikin julkaiseminen, tämmöisiä asioita. Onko Kaukolla jotakin tähän suunnitelmia? Mulla on sellainen käsitys, että olisi. Niin, puheenjohtaja, tehdään päätitte siellä Porissa, kun oltiin tämän järjestäytymiskokous siellä joulukuussa, että juhlat pitää, kun iskee puolta aika pitkä taivaalla. Ja sitten muistaakseni myöskin toinen asia, mikä siellä päätettiin, muiden asioiden jälkeen puheenjohtaja kiitti osanottajia leppoisasta kokouksesta ja päätti kokouksen. Salo-Loimaa osaston kevätkokous pidettiin Loimaan keilahallilla 8. päivä maaliskuuta. Killan puuhamiehenä tunnettu Voitto Suvila oli järjestänyt ennen kokousta keilauskilpailun 17 kiltaveljen kesken. Voiton korjasi kotiin Veikko Rautiainen. Kohta nähdään ne Salomiehet, kun on treenannut tuolla jossain. Ei. Miten se pojat menee nyt se keilaus? No se on melkein, mutta jää melkeistä vielä aika paljon. Mitäs sun mielestä? No välillä osuu ja välillä ei. Kisan jälkeen oli palkintojen jako ja kokouskahvit. Tämä kehlaus oli varmaan se yksi, mikä toisen porukkaa. Ja nyt jaetaan se ensimmäiseksi 3 parhaalle palkinnolle. Kyllä.
Ja meillä lähikortilla tekee. Eli niillä lahjakorteilla te pääsette vaikka keilaamaan jatkossa, tai sitten voitte ostaa jotain keilailuun tarvittavia asioita, mutta tuo kattaa niin sille, että pääsee ainakin kerran keilaamaan. Ennen kokouksen alkua Valtteri Arra piti esitelmän Loimaan hurrikaanien lentopallotoiminnasta. Eli jos me puhutaan loimaalaisesta lentopallosta, niin tietysti moni ajattelee, että se on pelkkä hurrikaani Loimaa ja se on siinä, mutta loimaalainen lentopallo oikeastaan on hyvin paljon kaikkea muuta kuin itse hurrikaani. Eli Loimaan Jankko on se, mistä me saadaan olla kiitollisia, että meillä on ylipäätänsä joukkue pääsarjassa Mestaruusliigassa tällä hetkellä. Vuosittain Suomessa järjestetään maailman suurin lentopallon junioritapahtuma Power Cup, joka on tulevana kesänä Hämeenlinnassa. Siellä on tällä hetkellä 7000 lentopallon junioria ilmoittautunut, eli puhutaan tosi valtavasta. Puheenjohtaja avasi kokouksen kello 19. Samalla hän kiitti kokoussponsoroinnista AKR:n Kimmo Aavista. Kokouksen puheenjohtajaksi valittiin Jorma Rinne. Järjestäytymisen jälkeen Killan sihteeri Ari Laaksonen esitti vuoden 2015 toimintakertomuksen. Tärkeimpinä asioina oli osaston tuleva 50-vuotisjuhla, joka päätettiin järjestää Salossa. Muiden asioiden käsittelyn jälkeen puheenjohtaja kiitti osanotosta ja päätti kokouksen. Killan kevätvuosikokous pidettiin Heikkilän sotilaskodissa 13. päivä maaliskuuta 2016. Kokoukseen oli saapunut runsaasti kiltalaisia kuulemaan komentaja Juha Kotilaisen esitelmää, rannikkolaivueen uudistukset ja tämän päivän toiminta. Ja se esikunta, niin se on täällä näin. Eli täällä, nämä on sitä meidän leipätyötä. Täällä me vaikutetaan ja kun nämä onnistuu, niin silloin me päästään tänne pyramidin huipulle. No nyt mennään taas näihin normaalioloihin, eli missä me ihan oikeasti ollaan. Niin, kuten sanoin, rannikkolaivasto, laivastoyksiköitä kaikkia tuossa vuoden 15 alussa niin ei siirretty pansioon, vaan jätettiin tämmöinen 2 tukikohdan toimintatapa käyttöön. Siten, että täällä pansiossa on tässä nyt itse asiassa Pansioniemi näkyykin, ja jos tästä kuvasta katsoo, niin Heikkilähän on jossain täällä. Vuosikokouksessa palkittiin jäseniä ansiokkaasta toiminnasta maanpuolustuksen ja Killan hyväksi. Killan puheenjohtaja Keijo Häkkisen avatessa kokouksen valittiin kokoukselle puheenjohtajaksi Tapani Oolman. Sääntöjen määräämät kevätvuosikokoukset, asiat kuten toimintakertomus, tilinpäätös ja sen vahvistaminen sekä hallituksen esittämät asiat käsiteltiin hyvässä hengessä ja kokous päättyi yhteiseen ruokailuun. Siirrytään kohtaan 9. Esitetään Killan tilit ja toiminnantarkastajien lausunto. No niin, kuultiin äsken Killan toiminta, mikä oli tyhjentävää ja tapahtumia ollut paljon. Kiltaveljet ovat tehneet ansiokasta työtä. Tämä kaikki ei tietystikään pyöri yksistään, vaan siihen tarvitaan rahaa. Ja nyt me näemme, mihin me olemme sitä rahaa käyttäneet, mistä sitä on saatu. Budjetoitu 48 100 ja me ollaan saatu 53 574 euroa ja edellisen vuoden toteutunut oli 55 752. Tämä vaihtelee jonkun verran, mutta